Alright. Se olisi murojen testaus, mielipidevideo. Eli, mulla on ollut pieni ongelma. Mä tykkään syödä cornflakesia. Vittu, mä tuun tänne. Noin. Mä tykkään syödä cornflakesia aika lailla päivittäin. Syystä, että mä syön paljon kaloreita. Cornflakes on suht terveellinen murovaihtoehto. Ja mä oon vähän kyllästynyt cornflakeseihin. Ja mä haluaisin löytää itselleni sopivan muron. Viikonloppuisin, kun on vähän semmonen cheat-aika, niin mä oon syönyt semmosia pieniä suklaa-mini-betabikseja. Ne on erittäin hyviä. Numero ykkönen, tässä on kuva. Kannattaa kokeilla, jos et ole maistunut. Mun numero yksi muroehdotus. Lion murot on kans kovia. Semmonen viikonloppuherkkumuro. Mutta nyt mä etin uutta lempparimuroa. Ja ehkä joku näistä voisi olla sellainen. Murojen kanssa tietenkin juodaan maitoa. Ja tää on mun maitovaihtoehto, mitä mä juon. Ihan vaan sen takia, että tässä on eniten proteiiniä. Ja mä lähden testailemaan näitä kaikkia muroja. Ja mä kerron mun mielipiteen niistä. Ja ehkä tekin voitte löytää itsellenne uusia murovaihtoehtoja. Ekanahan on tietenkin Tony Tigerin Frosties, eli tää on vähän niinku tämmönen sokeri cornflakes tyylinen, eli tästä jos on vähemmän sokeria, 37 grammaa sokeri 87 grammasta, eli erittäin iso määrä. Eli kokeillaan sitten näitä. Pakkauksessa on tietenkin tuttu Tony Tigeri. Ensi vaikutelma, ennen kuin edes lisäsin maidon, niin jos vertaan normaaliin cornflakesiin, tämä on hieman vaaleampi. Johtuu varmasti siitä, että tämä on pinnoiteltu sokerilla, joka tietenkin tuo lisää makua. Jotta murosta saa kaiken irti, täyden toimivuuden, täyden tehokkuuden, niin murojen kuuluu aina odottaa ja liueta maidossa. Ainakin pari minuuttia, että maito imeytyy jokaisen muromolekyyliin ja täten luo täydellisen herkkuaterian. Tätä nyt odotetaan. Alright, sit maistetaan muroja. Oh my god, siis nää on kyllä... No, on kyllä makeita. Kun päivittäin syö cornflakesia, niin... Tää on kyllä tosi jopa äklomakee niihin verrattuna. Huhhuh. En sano, että pahaa. Mutta erittäin makeita muroita. Huhhuh. MP. 4/5. Cornflakesista tuttu maku, mutta mun maku on vähän liian makea. Seuraavaksi. Treasurein maitosukkulaa murot. Mä luulen, että nää on kanssa tämmösiä aika makea vaihtoehto. Miten vitussa nää muromakkeita on? Okei, perkele, voi vittu. Miten voi olla bodanille näin? Se on vaikeeta. Okei, Treasurein maitosuklaa tyyny. Paketti ei mun mielestä ole niin houkutteleva näköinen. Ehkä vois vähän parantaa tätä paketin ulkonäköä. Mutta onneksi Kellogg's mun mielestä tuo semmoista tietynlaista luottua muroihin. On se vähän niinku ois Mersu autona, niin Kellogg's on niinku murojen Mersu niin sanotusti. Ei oo kyllä nää mun maku, nää ei kyllä. Mä sanon, että kyllä Kellogg's Treasure maitosuklaa MP 1/5. Ei oo mun juttu, ei oo kyllä, nää lentää roskin, kun tää on tätä paskaa nää. Alright. Sitten on Honey Bzzz Loopsia. Honey Bzzz Loopsia. Mä sanon vielä kerran. Honey Bzzz Loopsia. Tietenkin Mersun murot.
Ensi vaikutelma, haju on lievästi ehkä pahvimainen. En tiedä, maku Walterkin eri asia. Tuossa on ihan söpö tollanen mehiläinen, jolla on tollaset rinkulalasitkin päässä. Eli kyllä nää, no, paketti, ulkonäkö on jo semmonen vähän houkuttelevampi. Kyllä se niinku nopeesti huomaa silleen paketin ulkonäkö, kun miettii, niin sillä on merkitys, onko siinä jonkinnäköinen hahmo siinä paketissa. Koska tässä on Tony Tiikeri, tulee heti sen lämmin ja sydämellinen olo. Tässä on kuva jostain paskaisesta tyynystä, niin ei yhtään houkuta. Ja tässä on taas tämmönen ihan pantavan näköinen mehiläinen, niin kyllä tulee heti luotettavampi olo. Sitten taas odotellaan. Maku ei niin makea, tosi mieto, joka on mulle ehkä hyvä asia. Tää on semmonen hyvä arkimuro, koska mä tykkään arkisin syödä kauhean makeita muroja. Suukoostumus, miellyttävä, mukavan pieniä muroja, ei semmosia isoja pureskeltavia, vaan näitä voi jopa rikkoa kielellä, kitalakeen puristain. MP 2,5-5. Seuraavaksi vuorossa Tescon Crunchy Cookie Cereal. Tässä on tämmönen karatevirtahepo kuvassa mustalla vyöllä. Lautasessa on tommosia suklaakeksejä. Erittäin vakuuttava ulkonäkö. Kyllä paketin puolesta jo tekee mieli ostaa näitä muroja. Tietenkin maku on eri asia kuin paketti, mutta paketin ulkomuoto on markkinoinnin kannalta myymisideologiaan on panostettu erittäin paljon. Tää on hieno muro. Näyttääkin jopa suklaakeksiltä. Maku ei ole, miltä kuvassa näyttää. Lievästi on jopa kusetettu olo. Mä odotin sellaista karatemaista, kodikasta, leipomon tuoksua. Suklainen, lämmin, pyöreähkö, lievästi haptinen. Tätä mä odotin tämän paketin perusteella. Maku. Tämä maistuu tällaiselta ihan perusmurolle. 3-5. Okei, sitten ihan legendaarisia. Lucky Charms Rainbow Edition. Paketti. Tuossa on tällainen vihreä menninkäinen. Näyttää ihan hauskalle. Ei ole ainakaan yliammuttu paketin ulkomuotoa. Haju. Edelleen pahvimainen. Okei. Maku on lievästi erilainen sekä monipuolinen. Tässä on selvästi hieman tätä mehiläisen kaltaista makua korostettuna lievällä makeudella näillä vaahtokarkkipalasilla. Makeus on keskitasoa, ei yliammuttu, mutta ei myöskään mauton. Selvästi sokerimuro on kyseessä. MP. Neljä kautta viisi. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, Unicorn Fruit Loops. Mä en itse henkilökohtaisesti ostanut tuota pakettia. Mä menin kaupan pihalle ja no, siinä oli sellaisia nuorempia poikia sitten. Ja mä kysyin heiltä, että haluatko ne tiedä parikymppiä. Mä lähetkäsin niille 25 euroa kouraa ja näytin sitten Googlesta kuvaa näistä muropaketista. Ja he kävi sitten kiltisti ostamassa tätä mulle. Joten kiitokset vaan pojille. Okei, nyt on kyllä mielenkiintoinen haju. Tuoksu kuin kesäinen marjapensas.
Tosi villi haju. Wow. Ei kyllä uskoisia muroks pelkästä hajun perusteella. Nyt kyllä jännittää, mitä tää on. Murot ovat kooltaan melko suuria, hieman jopa veetusmuroja suurempia. Maku. Maku, jos pitäisi sanoin kuvailla, niin voisin sanoa, että aika tarkalleen maistuu siltä, miltä yksisarvisen oksennus maistuu. Erittäin värikästä, kitkerää, makeaa samaan aikaan. Et oikein tiedä, pitäisikö nauraa vai itkeä, röyhtästä vai pierasta. Erittäin häkellyttävää sekä vierastavaa tunnetta huomaan kehossani tällä hetkellä. En uskalla toista lusikallista tätä tuotetta enää maistaa. MP. En kyllä tiedä. Mä en tiedä. Siis tää on kyllä nyt semmoista kyllä. MP. MP. En tiedä kyllä. Nyt en kyllä tiedä. En tiedä. En sano mielipidettä. En kyllä anna arvosanaa tälle tuotteelle. Nyt. Lievän perkele. MP 3.76 kautta 5. En osta uudestaan kuitenkaan, mutta moni ihminen voi tämän häkellyttävän maun takia tästä tuotteesta tykätä, joten en manaa sitä kuitenkaan. Kokeilkaa, maistakaa. Jos tykkäät MP-videoista, kommentoi, peukuta, tilaa kanava, kerro mulle kommenttikentässä, mikä on sun lempimuro. Ja jos tästä videosta tykätään, niin näitä tulee lisää. Ensi kertaa.